Hyvää huomenta. Tänään on hyväntekeväisyyshuutokauppa tuolla Tampereella ja ollaan sinne menossa koko kööri. Tuossa kauhean säätäminen täällä päällä. Mennään tällä Anopin kipolla. Tämä on meikäläisen Sari Anoppi. Hei. Moi moi! Haluatko sä kertoa itsestäsi jotain? Niin, maailman paras Anoppi. Miten sulla menee? Menee hyvin. Ei se varmaan siitä nyt alkaisi. Tästä jää mitään täällä Miksi sä laitit tämän mun auton tuohon? Kun ei ollut muuta paikkaa. Äiti, sä huusit, että sillä ulkona, että ei oteta isiä kytiin. Niin huusin. Oi että, äkkiä mennään auton eikä oteta isiä kyytiin. Kivaa. Sillä äiti huusi. kyllä reiluja. Sillä äiti huusi. Jäikö iskä kyyti? Isi juoksee kotiin. Niin mä sanoin, että isi juoksee kotiin. Kiihtyminen 0–100 tulee äitiltä. Mä oon äitiltä oppinut se piilovittumaisen taidon myös. Mutta joskus se piilovittumaisuus vaan vituttaa ihan oikeesti sen takia, että se vastapuoli ei niinku tajua sitä. Meidän äiti on semmonen niin viilipytty. Niin, lauhkea lammas, että tää tulee mun isäni, äidin ja sitten hänen isänsä Keurussaaren Oskarin puolelta kyllä tää. Minttu on aina myöhässä, vähän sinne leväperäinen. Mä en oo kyllä ikin myöhässä. Siis se tulee täysin. Se tulee niin täysin. Mä en oo ikin on myöhässä. aina. Sampo Kullervo. Äiti hymyää. En niin. Äiti, mä sanon oikein. Sä sanoit oikein. Toi, että Mintullakin on kyllä aika toi pinna hirvittävän lyhyt. Mä en allekirjoita mitään noista väitteistä. Siis sä olet aina myöhässä ja sä et oo mikään lauhkea lammas. Tsekkasin vaan, että toimiiko se. Pidä siitä sit kiinni, kun täällä menee autoja. Otaks ne nallet mukaan? Otatkaa isistä ja äiti. Bye bye. Tulis tänne. Onko sulla nälkä? Mennäänkö hakemaan makkaraa? Makkaran tuoksu tuli huule. Niin tuli, kato. Huuleen. Tuossa. No niin, me tulin täältä hakemaan nyt Keisarin kirja. Missä se on tuossa? Mainosta se, kun ei sitten ole mainostamaan. Onks tää joku live-lähetys? Ei ole tämä vielä. Me aamumakkara on paras makkara. Hyväntekeväisyysmakkara. Joo. Mun mielestä tää oli hyvä. Kiva ostaa niinku hyvän kivasti näkyy toi kaksari. Mä oon syönyt muutaman makkaran. Nyt se. Muutama makkara mennyt tänne leukaan. Oot varmana syönyt kaikki makkarat ja kakut ja... Mintusta sanottiin, että se on aina myöhässä ja niinhän meidän piti olla lavallakin. Keräys on Mä blokkaan ihmiset. Sampo ja Minttu Kaulanen ovat tarjonneet hienosti meille julkisuutta koko kevään näiden kotisivujen kautta. Ja siellä Joudinkaupan tiskillä on ollut meidän keräyslippaat helmikuun lopusta. Mun mielestä mitä Kehitysvammaisten palvelusäätiönkin kautta saadaan perheille tukea iloisia juttuja, koska ei se erityislapsen vanhempana tai perheenjäsenenä, niin ei se ole mitään pelkkää surua tai jollain lailla negatiivista. Mä koen, että se on ihan mielettömän antoisa. Jos mä mietin omaa pikkuveljeä, niin mun täytyy sanoa, että tähän 37 ikävuoteen asti niin Ivo on ollut mulle henkilökohtaisesti paras opettaja monessakin suhteen. Et ei paljon hetkauta tämmöiset niin sanotut pinnalliset tai materialistiset arvot. Löytyy semmonen summa ja taululle tarvitsija. Onko 360 lähteä? Ei ole. No niin, se oli huutokauppahommelit siinä. Nyt pitää lähteä. Terve. Kaveri 30 tänne, pistäks sä Dimmarin kanssa tuohon? No niin, ei laita. Pidä se juttele sinne vaan. No niin, terve. Niin, huutokauppahommat oli siinä ja nyt lähdetään kohti Lappia. Se lentää sitten. Mitkä fiilikset? Ai kun te lähdette äitienpäiväksi pois. Kuten näette, niin hän on aivan surusta mykkyreisen. Mä en osaa muuta sanoa kuin sen kertsi. Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come and now follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much.
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Ei Nassia no autossa, sulle ei sillä. Käydään sitä suorana. Onko siellä vielä lunta siellä? On. Siellä on talvi. Okei. Mulla tulee sua kova ikävä. Mä otan Alia, työkki anta ja nykeröi kauheasti. Pysähdyttiin tänne Niemenharjulle pisuliinitauolle. Meillä on kauhea pisuhet. Onko sulla? Baba, kat. On. Laitatko se oven kiinni? Niin, lähdetäänkö me? Osasin laittaa oven kiinni. Joo. Joo, näin sämpii. Koko mitä nuo tekee vai? Mikä? Jotakin ei halunnut mitään, jotakin ei halunnut mitään, jotakin halutaan blee. Otahan elukat mukaan, niin lähetä. Kiitos, hei. Tule tänne. Papa. Tule. Hei. Hei, täällä. Isi antaa sulle kankkia autossa. Tule. Eiköhän jatketa matkaa. Eikä. Se on 200 kilometriä vielä jaksaa ja sitten ollaan hotellilla. Mihin sä kipsutat? Kipsutat. Sulla tuli pieru. Sulla tuli pieru. Pieru. Eikä. Hyi. Nyt se haisee siellä autossa. Ei sitäkään, se on aivan kauhea! Älä laula, please! Please, jotakin muuta, ei Let It Gouta! Miksi laulat sitä? Ei, lopeta! Ei! Ei! Et let it go! No! Laula Gunnareita, laula Metallicaa! Ei sitä! Laula Metallicaa! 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 Gunnareita! Ei!